No, hyvää tammikuista iltapäivää, Minna Ora, ja tervetuloa Munkkiniemeen. Kiitos. Hienoa olla täällä. Joo, meillä on tällaisena lumisena, sumuisena päivänä Minna täällä Radio Kontulan vieraana, ja näiden 4 ohjelman aikana, mitä tässä tehdään, niin saadaan aika hyvä mielikuva siitä kuulijoillemme Minnasta, mitä kaikkea hän on elämänsä varrella musiikin ja ehkä vähän muunkin puitteissa tehnyt, mutta musiikki on kuitenkin pääjuttu. Sulla on laulu ja kitara. Jep. Ne sinun osaamisalueesta vahvimmat. Niin miten sulla tää ihan alku lähti käyntiin, että olit sä lapsena jo laulaja ja milloin sä tarttuit kitaraan ekan kerran ja onko kenties matkan varrella ollut muita soittimia? Mä olen ollut ihan snadi, ihan tosi pieni. Ja meillä oli kotona piano ja sit mun isoäiti niinku hoiti mua aina kun vanhemmat oli töissä. Ja sitten mulla oli semmosia pieniä akuankkafigureita ja mä tykkäsin mennä piano ääreen ja soittaa niinku yhden sormen tekniikalla ja tehdä niille tyypeille niinku biisejä. Et mä oon tehnyt niinku varmaan jo 3-4-vuotiaana ensimmäisiä biisejä. Mamma sitten kuunteli niitä ja taputteli, kun hienosti menee ja onpa hienoja kappaleita. Et mulla on niinku ihan pienestä saakka ollut semmonen, että mä niinku tykkään tehdä lauluja. Ja sitten muistan myöskin semmoiset, että mä oon jossain peilin edessä ollut ja musta tulee isona laulaja. Ja sitten isä osti joululahjaksi mulle akustisen kitaran. Olisinkohan ollut joku 9 ikäinen. Ja sitten mä lähdin soittamaan Salon musiikkiopistoon niin kuin klassista kitaraa. Eli mä aloitin sen kanssa. Ja soitin 4 vuotta siellä koulussa, sitten opettelin tätä klassista kitaraa ja musiikin alkeita ja teoriaa. Mutta sitten tuli semmoinen stoppi, kun mä olin 14-15, että nyt riittää, että mä en niinku tykkää tästä. Että mä tykkään kyllä rämpyttää tätä kitaraa, mutta mä en kestä tätä musiikin teoriaa, koska mä en ymmärrä siitä yhtään mitään. Että mä silloinkin aina vaan tein jotenkin biisejä ja kaikki, niinku, tiedäksä, ne tulee vaan niinku täältä jostain. Et mulla on ihan sama, että mitä tässä niinku nuoteissa lukee, että se kaikki tulee vaan jostain. Sitten mä lopetin sen. Ja sen jälkeen ei kauan mennyt, kun mun luokkakaverit oli perustanut bändin nimeltä Sound ja he etsi siihen sitten naislaulajaa. Ja se oli suomirockia. Ja sitten mä olin yhden mun kaverin kanssa koelauluissa ja sitten mä sain sen paikan. Ja siitä lähti mun laulajan ura 15-vuotiaana 8-luokkalaisena sitten tämmöisessä rockbändissä kuin Sound. Oliko rock'n'roll tullut sun elämään kuitenkin jo ennen tätä 8. luokkaa? Oliko sulla levyjä? Mikä oli ensimmäinen levy, minkä itse ostit? Muistatko vielä? Se oli vielä kasettiaikaa ja se oli toi, ei Sielunveljet, vaan se aikaisempi bändi. Hassisen kone. Joo. Mä olin kesällä, mä olin pieni ja snadi ja kesällä meillä oli kesämökki Kemiössä ja mä muistan, kun mä luukutin sitä mankasta. Se oli mun ensimmäinen mankka ja sitten sen osasin alusta ykkönen joo, vai? Ja mun mielestä sillä laulajalla oli niin makea soundi, että mä olin ihan pienenä niin kuin aivan ihastuksista. Tää on makeat musaa. Ja sitten Popedat ja Eppu Normaalit, että mä dikkasin niin kuin suomirokista. Mä olin vähän sellainen erilainen nuori silloin 80-luvulla, kun tuli diskomusat ja tämmöiset näin. Mut kansainväliset heavy ja metallit jäi vielä? Ne oli vielä, no joo, kyllä mä kuuntelin niin kuin esimerkiksi Dio ja tämmöistä niin kuin raskaampaakin rockia, mutta jotenkin se suomirokki oli semmoinen. Sytytti eniten? Joo, se oli meikäläisen semmoinen. Okei, kauas tää soundibändi eleli sitten? Se oli varmaan joku 3 vuotta ja me tehtiin aika paljon keikkojakin ja ei mitään levyjä tehty, mutta sen kanssa se alku sitten. Oliko siinä vaiheessa jo sulla niin kuin biisien kirjoitusta ohjelmassa? Joo, siis pääosin siinä kitaristi teki niin kuin sävelsi biisit, mutta sitten jossain vaiheessa kun he huomasivat, että Minna säkin osaat sanottaa, niin sitten mä aloin niin kuin sanottaa niitäkin biisejä. Ja oli siellä joku mun sävellyskin ja näin, mutta Oliko tämä isoäiti, joka sua katteli silloin pianonsoiton aikoihin, niin sama, joka oli kova kirjoittamaan runoja? Kyllä, joo. Hän on kirjoittanut varmaan 1500-2000 runoa elämänsä aikana.
Ja kaikissa kissaristiäisissä niin hän teki aina runon sitten sille juhlakalulle ja esitti sen. Hän oli kova esittämään. Se on varmaan runoja. asia, mikä on tarttunut suhun Varmaan, sitten joo. hänen kauttaan. Juu. Mitäs polvi siinä välillä, eli äiti? Oliko äiti yhtään, tai onko kirjallinen? Hän kirjallinen ja hän on niin musikaalinenkin, mutta ei hän niin hirveästi sitten taas esiintynyt sillä tavalla, mutta mamma oli se joka oli aina niin kuin esillä, sit, kun oli jotain. Okei, mikäs oli soundin jälkeen seuraava askel sitten bändivirityksissä? Soundin jälkeen mä tein siinä sitten jotakin tämmöisiä vähän taustalauluhommia niin kuin muillekin bändeille ja näin, mutta sitten tuli vuonna 1990 perustettiin Susie Gang ja sen kanssa tehtiin omia biisejä pelkästään, missä oli sitten suurimmaksi osaksi oli mun sävellyksiä ja mun ex-miehen Kari Oran sävellyksiä ja sitten mun sanotuksia. Ja se oli suomeksi rockia. Ja 93 mä sain ton Remu Aaltosen sitten hyppäämään sen verran meidän messiin esittämällä hänen kysymykset, että lähdekö heittämään meidän kanssa Hurrikanes-keikan Salon, kun täällä avataan uusi ravintola. Ja no Remuhan sitten innostui ja lähti vetämään Susie Gangin kanssa ensimmäiset Remu Plays Hurricanes-keikat. Ja tehtiinkö me niitä sitten 3, 4, 5 keikkaa, en muista enää ihan tarkkaan. Ja sitten Remu avitti meitä sitten tuonne Fatser Musicille ja saatiin Susie Gangin kanssa sitten tämmöinen sinkkudiili sieltä, että me tehtiin kaksi sinkkuu sitten Fatser Musicille. Okay. Ja Susie Gang eli sitten sinne vuoteen 1997 suurin piirtein. Joo, sullahan on Hurrikanes-meriittiä sitten enemmänkin. Otetaan siitä tuossa seuraavassa jaksossa, mutta vielä kun kysyin noista sun alkupään, voi sanoa varmaan vaikuttajista, mainitsit Hassenkoneen, Eput Dingon, niin kuka oli ensimmäinen naisartisti, joka sua niin sanotusti ammatillisesti puhutteli? Kate Bush. Joo. All right. Kiitoksia Minna Oro. Jatkamme eteenpäin.